Ja voita tonni. Kevyet istuvat kesäblazerit. Nyt Seppälästä. Nyt pamahtaa. Penni joka grandista lasten liikuntaan. Liian halvat Euroshopper-tuotteet KK-Marketista. Nyt Instrusta kaikki silmälasit huippuedullisina tarjouspaketteina. Hinnat alkaen 500 markkaa. Myös luotolla käteishintaan. Ja elämä näyttää hyvältä. Agfa näkee maailman kuvina. Kuvina, jotka palvelevat turvallisuutta ja nykypäivän kommunikaatiota. Kuvina elämästä ja sen jokaisesta yksittäisestä hetkestä. Agfan maailma on kuvien maailma. Good morning, Mr. Bond. Welcome to GoldenEye. Euroshopper pyttipannu 19,90, siis 19,90. Euroshopper kalapuikot 12,90, siis 12,90. Siis KK-Marketista. Muumit tulivat Hesburgeriin. Uusi upea Muumimaailman puuhakirja nyt 10. Muumimenoa nyt myös Hesburgerin lasten ateriassa. Herkullinen hampurilainen, rapeat ranskalaiset, virkistävä juoma ja Muumimaailman puuhakirja. Kaikki pakattuina muumiaiheiseen pakkaukseen. Vain 29,90. Hesburger. Jos olet päättänyt, kevyt linja. Kotimatkasi varrelta ruokavarastosta. Pomppis sekahiivaleipä tai sämpylät 7,90. Findus Wake Up Pizza 26,90. Magnum jäätelöpuikot 2 kappaletta 12 markkaa. Ja Presidentti kahvi 21,90. Ruokavarasto. Ihon kosteutus on tärkeää. Kosteutus, jotta iho pysyisi nuorena, on uutta. Uusi L'Oreal kosteusvoide Futur E ja puhdas E-vitamiini. Ihon nuoruuden tehokas suoja. Täydellinen kosteutus ja sileämpi iho. Ihoni näyttää nuoremmalta. L'Oreal Plenitude Futur E. L'Oreal, koska olen sen arvoinen.